No niin, tulin muistelemaan tänne menneitä, eli minun ensimmäistä suunnittelutyökohdetta Virpiniemen liikuntaopiston sähköistystä. Opiskelin viimeisen vuoden viimeisellä kesälomalla niin 1984. Minut meni sinne harjoittelijana insinööritoimisto Kuparille ja siellä sitten tämä johtaja sanoi, että alappa suunnittelemaan tuo Virpiniemen liikuntaopiston sähköt. Ja mä ajattelin nyt tulla kuvaamaan sitä, mutta se on jo monta vuotta sitten purettu pois vesivahinkojen takia. Tuolla se ilmeisesti oli se, mikä on purettu pois. Oli muuten vähän myöhässä. Nythän tämä on muuttunut, kun on tullut uusia rakennuksia ja ei sinne voi mitään. Näin se tapahtuu, että minun muitakin työkohteita niin asentaja-ajalta niin on jo sisätilaongelmaisia ja kaikkia, niin niitä aletaan purkamaan, mitä on työuralle tullut kohteita. Tämmöistä.